Eli tänään 1.12. me ollaan tosiaan mukana Tekojen tiistaissa ja jaetaan yhteistyössä Vennerin kanssa ruokalaatikoita vähävaraisille lapsiperheille. Ja me tuossa laskettiin, että ruoka-apua menee aika reilunlaisesti, yhteensä yli 2300 annosta. Ruokalaatikothan on tosi isoja, ne sisältää paljon kaikenlaista. Kerrotko Tuulia vähän tarkemmin, että mitä kaikkea ne laatikot oikeastaan sisältää? Ruokalaatikoissa on aterioainekset tai raaka-aineet jopa 42 terveelliseen ateriaannokseen. Muutamaan välipalaan, sitten siellä on 2 kiloa hedelmiä, sitten siellä on immuniteettia ja terveyttä tukevaa D-vitamiinia, öljyä, kaurahiutaleita. Eli se on tosi runsas, tosi terveellinen, mutta tosi maukas paketti, mistä perhe pääsee kokkailemaan. Sitä on jopa kuvattu sanalla seikkailukeittiössä. Eli kun perhe vastaanottaa tämän paketin kotiovelle toimitettuna, niin siitä alkaa sitten herkullinen seuraava viikko, missä opitaan uutta. Ja me saadaan myös tosi paljon ihania palautteita. Ja mulle ehkä yksi merkityksellisimmistä palautteista on se, missä perhe kertoi, että saa tuon Venner-ruokalaatikon ensimmäistä kertaa vuosiin. He kokivat olevansa osa normaalia yhteiskuntaa. Ja tässähän palautteessa tulee ilmi se, että ruoka ei ikinä ole vaan ruokaa, vaan se on hyvinvointia, terveyttä ja mahdollisuuksia ja myös sitä, miten me nähdään itsemme osana yhteiskuntaa. Ja tosi mahtavaa, että Pop-pankki lähti tekemään Tekojen tiistaina meidän kanssa yhteistyötä, koska näin me voidaan luoda hyvinvointia ja tasa-arvoa ravitsemuksen kautta meidän yhteiskuntaan.